tehdä, jos se helpottaa. Ei mitään, mä yritän nyt selvitä. Joo. Joo, mä sanon. Pelataan naiset 4-5, paras viidestä. Koivusyöttö. Okei, selvä. 0-0. Syntövaihto 1-2. 2-2. Kolme, kaksi. Neljä, kaksi. Syytövaihto 3-4. 4-4. 5-4. 5-5. Oikee. Seitsemän, viisi. Syötövaihto 6-7. Seitsemän, seitsemän. Kahdeksan, seitsemän. Yhdeksän, seitsemän. Down. 10-7. Eräpallo. Syötönvaihto 80.
tässä asemassa. Joo, 11 kasioon. Toinen erä 0-0. Kaksi, stop. Syytön vaihto 1-0. Kaksi 0. Syötön vaihto 1-2. Syötön vaihto 3-1. Se oli 2. Syötön vaihto. Se oli 2 kertaa. 2-3. Syötön vaihto 4-2. Viisi 2. Kaksi. Seitsemän 2. Syötön vaihto. 3-7. Neljä 7. Syötön vaihto. 8-4. 5-8. Syötön vaihto 9-5. Kymmenen 5 eräpallo oikealla. Syötön vaihto 60. Eräkoivu.
Kolmannes erä, 0-0. Yksi nolla. Kaksi. Syötövaihto, 1-1. Syötövaihto, 2-1. Syötövaihto, 2-2. Kaksi. Oikealta 4-2. Viisi, kaksi. Syötövaihto, 3-5. Kiitos. Syötövaihto, 6-3. Syötövaihto, 4-6. Viisi, kuusi. Kuusi, kuusi. Syötövaihto. Anteeksi. 7-6. Oikealta puolelta. Ulos. Syötövaihto. 7-7. Kahdeksan, seitsemän. Syötövaihto, 8-8. Syötönvaihto. 9-8. Syötövaihto, 9-9. Kymmenen, 9, eräpallo. Syötövaihto, 10-10.
Syötön vaihto. 11-10 eräpallo. Pelataan led-pallo. Syötä vaihtoa 11-11. Syötön vaihto, 12-11, eräpallo. Syötön vaihto, 12 tasa. Syötön vaihto, 13-12 eräpallo. Stroke. Syötön vaihto, 13 tasa. Kolmetoista eräpallo. Neljäs erä, 0-0. Syötön vaihto, 1-0. Syötön vaihto 1-2. Kaksi tasa. Kolme kaksi. Thank you.
4-2. Syötönvaihto. 3-4. 3-4. Ei, kun se oli stroke, mutta niin se on 4-3. Kolme neljä. Syytövaihto. 5-3. Kuusi kolme. Seitsemän kolme. Syötön vaihto 4-7. 8-4. 9-4. 10-4. Erä ja ottelupallo. Syötön vaihto 50. 10. Stroke. Ottelu Luhtola 3-1.